nel superiore per terzue Karakachi e un Betopin recuperò Lucia Mjafnir Junior Nunez organizzò gli oj. I provon të kombinojnë me shokët e skuadrës, por gjen vetëm mbrojtësi. Niset Peralta mes disa lojtarësh. Pastër Eva Fau ndërhyn Nunez. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest night, when things seem so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. Tämän pallon perään niin kyllä siinä. Hetki pitää hänellä nyt puhallella ennen kuin pääsee seuraavan kerran hyökkäämään enää Quadros. Avaa laittaa sinne, se tulee erolla loistava paikka ja laukoo ja 1-1 maali tulee siitä. Varela. Se boksia kohti, pallo tulee toiselle puolelle, siitä loistava pallottaja Quadros! 1-0!